Pohjakoulutus sosionomi, AMK, seksuaaliterapeutti ja seksuaalineuvoja. Parikymmentä vuotta lasten ja nuorten kanssa toiminut. Hyppäsin koulupenkiltä suoraan lastensuojeluun, joka oli ehkä parasta, mitä olen tehnyt koskaan, koska se oli niin sanotusti hyvä oppikoulu oikeastaan kaikkeen, mitä sen jälkeen olen tehnyt. Siitä sitten siirtynyt enemmän ehkä ennaltaehkäisevään näkökulmaan, joka on yksi asia, mihin meidän pitäisi panostaa vieläkin enemmän. Ja mielenterveys on sydämellä ollut kouluajoista saakka. Ja kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin se on asia, mihin kannattaa panostaa. Tietysti aina kun puhutaan nuorista, yleensä puhutaan kaikki nuoret ja se ei tietysti ihan pidä paikkaansa, että nuoret on hyvin moninainen ryhmä ja yleensä heistä nähdään ainakin uutisoinnissa nostetaan negatiivisessa valossa, mikä ärsyttää itseään hyvinkin paljon. Siinä on monta puolta. Ensinnäkin se, että nuorille pitäisi antaa ehkä enemmän toivoa, varsinkin tässä ajassa, missä ollaan, ja löytää sitten ne vahvuudet, joita heillä on. Ja heistähän tulee meidän yhteiskunnan kannattelija jossain vaiheessa. Eli on käsittämätöntä, että lapsiin ja nuoriin ei panosteta tarpeeksi. Mutta yritän pysyä tässä mielenterveysteemassa, koska se on mun aihe. Oli kyllä hienot puheenvuorot, onneksi naulas aika paljon asioita, miten itsekin esimerkiksi palvelun rakentamisesta ajattelen tai ketä varten se on. Että mun ajatus esimerkiksi Sekaisin chatista on, että se on nuoria aikuisia varten ja se on se lähtökohta. Kaikki muu on oikeastaan epäoleellista. Että niin kauan kun nuoret aikuiset kokee, että se palvelu on sellainen, mikä heitä jollain tasolla auttaa, niin silloin ollaan oikeassa suunnassa. Ja sitten välillä on kysymys myös sattumista tai onnenkantamoista oikeassa aikassa, oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja se on varmaan Sekaisin chatin yksi juttu ollut, että Ylen Sekaisin sarjan perusteellahan kokeiltiin chattia, että toimisiko se ja sitten todettiin, että tämähän on yllättävän suosittua tämä nuorten chattaaminen, että sitä ei ollut tajuttu vielä siinä vaiheessa. Mutta sieltä se sitten laitettiin, tai Sutelaisen Satu keksi, että Mieli ry, nyt tätä on niin tärkeä juttu, että tähän kannattaa panostaa. Ja nykyäänhän me ollaan sitten tämmöinen kahden ison järjestön, eli Suomen Punaisen Ristin ja Mieli ry:n ylläpitämä, ja ollaan menossa koko ajan enemmän tuohon, että vähän rajoja rikotaan, ja ollaan menossa semmoiseen Sekaisin kollektiivisuuntaan, että se, että me autetaan nuoria, on meidän kaikkien asia, ei esimerkiksi Mieli ry:n tai SPR:n, ja se on myös valtakunnallinen. Ja me ollaan siis matalan kynnyksen valtakunnallinen chat-palvelu, joka on käsittämättömän suosittu tässä ajassa, ja suosittu on fakta, se näkyy meidän luvuista, joita kohta näytän, mutta onhan siinä se toinen puoli, että mieluummin näkisin, että meillä ei ehkä kävisi näin paljon nuoria puhumassa pahasta olostaan. No, miten meidän nuoret sitten voi, että lähtökohtaisesti väittäisin, yritän aina löytää kuitenkin sen positiivisen suunnan, koska puhun kohta synkistä asioista, mutta suurin osa voi hyvin, koko ajan paremmin ja paremmin. Data sitä tukee, tilastot tukee. Että jos mietin omaa nuoruutta, omaa lapsuutta, niin nykylapset, nuoret elää hyvin moninaisemmassa yhteiskunnassa ja he ovat suvaitsevaisempia ja kiltimpiä kuin koskaan, terveempiä. Ja sitten on se toinen puoli, että osa meidän lapsista ja nuorista voi tosi huonosti. Eli meillä on tämmöinen kasvu niiden hyväosasten ja huono-osasten, tai se kuilu kasvaa koko ajan, ja jonka näin jo lastensuojelussa 20 vuotta sitten.
Se on tietysti huolestuttava suunta, että sitä kuilua pitäisi saada pienemmäksi ihan globaalilla tasolla. Se on ehkä yksi mielestäni ilmastonmuutoksen ohella suurimpia kysymyksiä, että miksi me ei saada tätä huono-osaisuutta, sitä kuilua kurottua. Meillä on siihen tietotaito, meillä on dataa siitä. Mutta, eli nuoret voi keskimäärin hyvin, mutta sitten on niitä, joilla syystä tai toisesta on huono-osaisuutta tai esimerkiksi on mielenterveyttä siellä taustalla. Ja sehän on kanssa sellainen, mikä tavallaan sitten iskee ja voi alkaa jo aika varhaisessa vaiheessa eriytymään tai tuomaan mutkia sinne polkuun, jos ei oikea-aikaisesti osata niihin tarttua tai tarjota apua. Korona on tietysti se, mitä minun on pakko tässä myös kuljettaa mukana, koska tämä on täysin poikkeuksellinen aika. Tämä on täysin poikkeuksellinen vuosi ollut meille. Tämä koskettaa kaikkia, mutta taas erityisesti tämä tulee iskemään huono-osaisiin mielenterveysperheihin kuin moukari. Me ei tulla vielä edes tietämään, mitä kaikkia vaikutuksia täällä on, mutta voin sanoa, että ei kovin hyviä niihin, joilla on jo tätä ennen mennyt huonosti. Siinä varmaan te nuorisotyöntekijät tuutte olemaan jatkossa hyvin, hyvin tärkeässä roolissa, että miten me saadaan avun piiriin esimerkiksi ne lapset ja nuoret, jotka osittain on jopa kadonneet jo meidän yhteiskunnan silmuista. En tiedä, miksi ei tämä vaihda näitä dioja, näkyykö siellä mitään? Siinä näkyy tuo eka. Joo, mutta se ei suostu, pitäisi mun jakaa tämä jostain muusta. No, kokeile uudelleen, se aloitat vaikka alusta, lopetetaan ja otat uudelleen se. Jes, tehdään näin. Tässä on näitä teknisiä haasteita, ei ole mikään. No, tämä on, mä tiedän, kyllä. Pääasia, että hei, ääni kuuluu ja tosi hyvin kuuluu, että siitä ei niinku huolta. Että... Joo, katsotaan. Oi, pitäisi mun sit aukaista se tohon. Mutta olisi kiva, että saisitte näitä lukujakin nähtäväksi. Noin. Nyt jes. Noniin. Mennään lähtökohdat, mitkä on sitten ylipäätänsä. Tähän kun sanoin, että suurin osa voi hyvin, niin sitten on myös se toinen puoli, että osa ei kyllä voi niinkään hyvin. Että kouluterveyskyselyt on tärkeitä, niitä kannattaa aina hyvällä tutkalla katsoa, mitä sieltä nyt nousee. Ja 2019 aika iso prosentti koki, että oli huolissaan mielialasta. Ja sehän on sinällään hyvä. Voi sanoa, että ehkä nuoret myös niin kuin tunnistaa asioita, mitä enemmän ja heillä niin kuin on myös ehkä osaamista enemmän myös nostaa näitä asioita ja hakeutua vaikka avun piiriin, ja sitten osalla taas ei ole, mutta on toi silti aika iso prosentti. Yksinäisyydestä oli jo puhetta, se oli 10% kouluterveyskyselyssä 2019, en muista mitä se oli tänä vuonna vai kysyttiinkö sitä edes, mutta tämähän nyt on semmoinen kasvava trendi valitettavasti, ja hyvin niin kuin vaikea aihe esimerkiksi Sekasin chatissa, koska yksinäisyys, niin kuin kuultiin, siinä on niin monta teemaa, se on niin moninainen juttu ja se on tosi haastavaa, mutta tärkeää, että te teette niin kuin teillä on uusia ulottuvuuksia näihinkin asioihin. Sitten tuo kohorttitutkimukset, ne on mielenkiintoisia, jos teitä kiinnostaa dataa, niin kannattaa katsoa nuo kohortit läpi. Siis se on aivan käsittämätöntä dataa laman lapsista. Ja tämä on se toinen juttu, mihin mä perustan sen, että tämä korona tulee iskeä kuin moukari. Lamasta ei ole hyviä kokemuksia. Silloin me esimerkiksi mielenterveyspuoli, jos ei nyt jätetty niin kuin ihan heitteille, niin aika lähelle. Ja toivottavasti nyt ei tehdä tätä samaa virhettä. Se on puoli, mitä ei kannata jättää heitteille. Ylipäätänsä lapsiin ja nuoriin panostaminen ja niihin, jotka voi kaikista eniten huonosti. Ja itsetuhoisuus, itsemurhat, me ollaan saatu niitä laskuun, me ollaan tehty käsittämätön duunit Suomessa, että kuukausiliitteessä oli hieno kirjoitus siitä, kannattaa lukasta, jos pystyy, mutta onhan meillä paljon siinä vielä tekemistä ja mitä nuorempana
näitä ajatuksia tulee, niin sen vakavammin ne kannattaa ottaa, koska kyllä heitä valitettavasti lähteekin vielä joukostamme. Muistaakseni 2-3 itsemurhaa tehdään Suomessa vuosittain kuitenkin edelleen. No sitten vähän ollaan kyselty, että mitä ne asiakkaat, meidän yhteydenottajat, sanotaan näin, meillä on asiakkaita. Mitä jos sekaisin chatti ei olisi ollut, tätä toistetaan vuositasolla vuosittain, niin 2017-2018 ja sanoin, että 80% saa, niin tämä on niin kuin tavallaan ensimmäinen avunpyyntö. Se on aika hurja määrä. Mutta niinhän se menee, että ei niitä välttämättä ole niitä palveluita tai ei löydetä tai ei tiedetä, niin tämmöinen matalan kynnyksen anonyymi palvelu, missä tavallaan sä voit tulla ja pulpauttaa, niin voi olla helpompaa kuin mennä esimerkiksi kouluterkkarille. Vaikka puhuttiin noista jatko-ohjauksista, monesti niin kuin ohjataan aina sinne lähipiiriin eli kouluun yleensä. Ja se on ihan ok, mutta sitten on toinen kysymys, että meneekö ne sinne terkkarille. Poikien puhelimesta 10 vuoden kokemuksella voin sanoa, että ainakaan suuri osa kundeista ei mene edes pakottamalla eikä uhkailemalla. 90% omistaa kännykän, tämä on varmaan suurempi nykyään. Että onhan siinä tuo gäppi sitten, että mitä se 10% esimerkiksi meidän palvelun yhdenvertaisuusnäkökulmasta. Onneksi kirjastossa on ilmaisia koneita, että älkää hyvät ihmiset nyt sulkeko niitä julkisia kirjastoja, että sitten joku muu systeemi, tähän se osuu taas niihin, joilla ei ole mitään. Et meillä on syystä maailman paras kirjastosysteemi, koska se tavoittaa yhdenvertaisesti lähes kaikki, jos sinne pääsee. Sinne voi päästä koneelle, jos himassa ei ole konetta. Esimerkiksi siellä on netti ilmaiseksi. Ei, niitä ei. Mieluummin kauppakeskukset kiinni sitten. Ja tekoäly ja digitaaliset ratkaisut vielä meilläkin on tässä paljon tekemistä, että ollaanko me yhdenvertaisia, kun esimerkiksi niin kuin me ei pystytä tarjota esimerkiksi näkövammaisille tätä palvelua, etc. Että kaikki tämmöisiä, en ole keksinyt siihen ratkaisua, koska tämä on myös valitettavasti rahakysymys ja tiedämme kaikki STEAn rahatilanteen tulevaisuudeksi, että tuskin lisäpalsta saataisiin, mutta tämmöisiä kannattaa miettiä ja pitääkin miettiä, tai onko se, että vaan pystytään niin kuin tavallaan suomeksi palvelua tarjoamaan. Et paljon meilläkin on niin kuin vielä tekemistä tämän kanssa. No tuossa sitten vähän sekaisin gamingista, en ehdi, se olisi toinen tarina, se on myös hieno tarina, tekin olette Discordissa käsittääkseni osa, niin he on kyllä pystynyt semmoisen yhteisön sinne rakentamaan, että olisikohan heillä 14 000 jäsentä tällä hetkellä, 14 000 nuorta. He kävi, en tiedä kuinka miljoonaa keskustelua siellä viime vuonna, mutta se perustuu sitten tämmöiseen vertaisuuteen ja he on kyllä tehnyt sekaisin gaming-tiimi niin upeata duunia, että hienoa, että he sai jatkorahoituksen. Sekaisin chatti sitten, me ollaan siis valtakunnallinen, meidän ehkä miksi meillä on niin paljon nuoria on myös, että me ollaan laajasti avoinna. Me ollaan siis arkisin 9.24, lauantai, sunnuntai 15.24, eli nuoren ei tarvitse hirveästi miettiä. Tietysti meillä on tuo yökäppi, mutta taas rahakysymys. Että ei vaan pystytä ja ehkä ihan hyvä, että osa ainakin meidän nuoremmista asiakkaista on nukkumassa, jos on. Tai sitten Discordissa heilumassa. Ryhmächattia ollaan tuossa kanssa yritetty miettiä ja se on tavallaan semmoinen olkkari, joka on niin kuin meillä on jonottajia niin älytön määrä, että jos ne vähän pystyisi siellä sitten sitä odotusaikaa tekemään jotain muuta. Ja ryhmächat on haastava, siinä on omat haasteensa, trollit, etc., mutta se on ollut erittäin suosittu myös meillä. Eli anonyyminä luottamuksellisesti meille saa tulla puhumaan silloin, kun on paha olo. Se on oikeastaan meidän lähtökohta. Eli jos siitä matalasta kynnyksestä puhuttiin, niin mitä matalampi se on, niin et me ei määritellä sitä, mistä hän tulee puhumaan. Ja sitten me vaan otetaan vastaan se. Se on sitten meidän tehtävä, meidän ammattilaisten ja vapaaehtoisten. Et meillä on suuri legio vapaaehtoisia meitä auttamassa.
Ja tuommoinen mahtipontinen missio, kukaan nuori ei jää Suomessa pahan olonsa kanssa yksin. Mutta aina pitää olla joku missio, joku mitä kohti. Että se on kuitenkin hyvä, että tiedetään mitä kohti ollaan menossa. Ja gamingilla se on sitten tommonen, että on yhteisö, johon kuulua ja tulla kuulluksi, nähdyksi, pidetyksi, arvostetuksi. Hieno mun mielestä tuokin. Koronasta sen verran, että meillä on ollut, niin kuin sanoin, tämä rikkoo tiettyjä rajoja. Tämä on yhteistyötä, ei tätä kukaan yksin pystyisi tehdä. Tässä on hyvin monta tekijää meidän kanssamme ja olemme kiitollisia siitä. En lähde kaikkea tuossa luettelemaan ja koko ajan on kasvussa. Ja koronan aikana esimerkiksi osa kuntien nuorisotyöntekijöistä tuli meidän apuun ja koulutamme heitä siis webinaareissa. Että kaikki vaan, joilla vähänkään kiinnostus on, niin koko ajan on tarvetta. Meidän jono on siis ikuinen lähestulkoon näin. Se harvemmin on nollassa, jos ollenkaan. Mutta joo, korona aiheutti sen, että meille tuli lisäkäsiä, lisäapuja ja me ollaan tehty aikamoisesti saatu noita keskusteluja tänä vuonna käytyä. Eli tässähän ne nyt lokakuun loppuun mennessä, että tässä on 2 kuukautta vielä aikaa, meillä on tullut noin yli 140 000 yhteydenottoa, kun se on enemmän kuin viime vuonna yhteensä. Ihan reilusti yli. Me otettiin elokuussa jo yli 20 000 keskustelua, kun viime vuonna me otettiin 20 000 keskustelua. Et se nyt kertoo toinen. Näyttää, vaikka on pienellä valitettavasti, niin aika, että nämä luvut on hurjia. Nämä on siis ihan absurdeja. Mä oon paljon nähnyt, mutta tällaista mä en ole kyllä nähnyt. Se antaa tietysti oman haasteensa, että vaikka me ollaan pystytty käymään niitä keskusteluja enemmän kuin koskaan, niin me ei silti saada jonosta otettua edes 20%. Eli sinne jonoon jää hirveä määrä nuoria. Kaikki me tehdään, mutta on siinä ehkä niinkin, kun nuoret jonkun tavallaan, ehkä niin kuin tommoinen, jos voisi puhua niin kuin brändäyksestä, niin se joitakin tökkii, mutta tavallaan tämä palvelu on kolahtanut johonkin ja nuoret sitä mainostaa keskenään, etc. Kun nuoret jonkun palvelu ottaa omakseen, niin se sellaista niin kuin sä et edes mainostamalla saa. En pysty ihan selittämään kaikkia, miksi meillä on noin paljon nuoria, mutta joku sen ehkä viisaasti jossain vaiheessa voi selittää, mutta meidän yhteydenottojen määrä on hurja. Eli 48% on kasvu keskusteluissa, koska korona. En sano, että se olisi, koronassa on niin paljon, kun se on vaikuttanut meidän elämään, mutta ehkä tämä nyt voi olla sitten jonkinlainen edes niin kuin asia, että alettaisiko miettimään myös asioita matalan kynnyksen palveluiden kautta tai jotain, en tiedä. Ja yhteydenottojen yrityksissäkin on se 20% ja sehän on tosi paljon. No tuossa sekaisin gaming, nämä on tosi pieniä, mä en tiedä näettekö te, mutta kun mä sanoin, että siellä on käyty niitä keskusteluja tai sinne lähetetään viestejä, en mä tiedä, ei ne kaikki ole keskusteluja, mutta kuitenkin niin miljoonia, niin heillä on tuommoinen mielenterveyskanava, siellä on ollut siis, lueks mä nyt oikein, 38 968 viestiä tänä vuonna. 38 000 viestiä mielenterveydestä, se on myös älytön määrä. Mutta kertoo, kuin tärkeä aihe tämä on. Ja näen myös tämmöisen niin kuin ennaltaehkäisyn näkökulman tässä, että meidän pitää vieläkin madaltaa tuota stigmaa mielenterveydestä. Se on vain yksi osa ihmistä ja joskus me ei voida edes päättää sitä. On vakavia mielenterveyden häiriöitä, joka on lottoarvonta. Me saadaan se geeneissä ja jollekin se kolahtaa, toiselle ei. Mutta siis, ja mielenterveys voi horjua meillä aikuisillakin erokriiseissä, etc. Voi tapahtua monia asioita. Se pitää saada vielä alhaisemmaksi, siitä pitää puhua, varsinkin nuorille. Ja tämähän kertoo, että nuoret kokee sen tärkeäksi ja kyllähän he siitä puhuu, jos heille on siihen tarpeeksi matala kynnys.
No mistä meillä sitten puhutaan? No yleensä pahasta olosta. Paha olo on 25%, se on data oikeastaan aika sit alusta saakka ollut. Et meidän pahan olon alla sit tilastoinnissa kun avaa, niin siellä on ahdistuneisuutta, joka tietysti on semmoinen varmaan nuorille osalle meidän nuoremmista. Eli meillähän 12-29 on tuo ikähaitari, niin nuoremmista semmoinen vaan sana, minkä he on jossain kuullut ja sitten aletaan aukaisee, mitä siellä on niin kuin oikeasti taustalla. Ja sitten on tietysti masennusta eri asteista ja vakavampiakin mielenterveyden diagnooseja, mutta me ei niitä diagnooseja tehdä, vaan me tarjotaan se noin 45 minuuttia ja nuori määrittelee, mistä hän haluaa puhua. Ihmissuhdeongelmat luonnollisesti on sitten kanssa tuolla olleet korkeassa, koska tietysti ihmissuhdeongelmat laukaisee asioita ja on haastavia myös meille aikuisille. Sekin on hyvä nuorille sanoa, mutta kyllä niistäkin selviää. Ja itsetuhoisuus on ollut valitettavan korkealla alusta saakka ja on edelleen. Että se on monta keskustelua päivässä. Olisiko se noin 8-10 ehkä. Ja sitten on vaikka mitä periaatteessa. Yksinäisyys on tuo 4%, sen kuulostaa pieneltä meidän luvuissa, se kappalemäärissä on hirveä määrä, mutta se johtuu vähän meidän tilastointisysteemistä, että mitä onko se juuri se yksinäisyys, mistä puhutaan, mutta niin kuin tuossa edellisessäkin puheenvuorossa, niin sähän voit kokea esimerkiksi itsesi yksinäiseksi suhteessa tai suhteissa, eli väittäisin, että me päivittäinkin puhutaan ihan hirveä määrä yksinäisyydestä ja juurikin se, että se alkaa kovin varhaisessa vaiheessa, voi alkaa, että sä putoat kaikista sosiaalisista verkostoista, että meillä on sitten hyvin paljon niitä nuoria aikuisia, jotka on niin kuin totaalisen yksinäisiä, niin kuin voisi sanoa niin kuin kompostoituneet omaan huoneeseensa, että nuoresta on hyvä käyttää semmoista termiä, että se kompostoituu omaan huoneeseen, kun se kuuluu siihen normaaliin nuoruuteen, mutta sitten tavallaan jos jää päälle se, että sä putoat kaikista ja sulla ei oikeasti enää omaisia tai yksinäisiä, niin se on aika graavi asia ja ne on myös tosi vaikeita keskusteluja. Se on haastavaa sitten alkaa, sanotaan vaikka plus 20 kanssa miettimään, että mitä ja miten. Mutta mahdollista. Aina on mahdollisuus. Kaikissa keskusteluissa piilee jo, kun annetaan sille mahdollisuus, sille keskustelulle. No joo, tuossa näkyy sitten itsetuhoiset yhteydenotot tietysti, koska meillä on ollut niin paljon enemmän yhteydenottoja, niin luonnollisesti ne on huikeita. Tuolla taitaa olla huhtikuu, ei se niin kuin ihan, että kuukausista julmin. Siinä on jotain perää siinä jutussa, vaikka muuten yleensä näihin sanalaskuihin hieman kriittisesti suhtaudun, mutta meillä on aina keväällä piikit maalis-huhtikuussa. Se tavallaan myös korreloi, kun puhutaan MT-puolesta, niin kun alkaa tulla kevät ja muut ehkä on sillä, että nyt viimeinkin aurinko paistaa ja pääsee ulos, niin osa on sillä, että laitetaan verhot kiinni ja ei poistuta mihinkään. Eli meillä on niitä pahan olonsa kanssa painineita ollut, jotka ennen koronaakin oli hyvin syvällä suossa ja sanoikin sen keväällä, että eihän tämä nyt heidän tilanteeseensa oikeastaan mitenkään eroa, että ei he muutenkaan mihinkään liiku, mutta on tämä silti ahdistavaa. Ja osa on myös sanonut, että jos tulee toinen aalto, niin se on vähän too much, se on liikaa. Ja ymmärrän senkin ajatuksen, että osalta niin kuin meni hoidot vähän niin kuin katkolle ja viimeisetkin kontaktit muihin ihmisiin katosi, niin se on aika karua kuunneltavaa. Että meidän koronakeskustelut on taas nousussa, että se ahdistaa hyvin paljon, ymmärrän sen täysin. Tässä nyt ehkä enemmän on nämä vanhoja tilastoja, sanoin, että se on suunnilleen se 80 päivässä itsetuhoiset keskustelut, mitä siellä on niin kuin alla on niin kuin itsetuhoisia ajatuksia eniten ja käytöstä ehkä seuraavaksi yleensä
melkeinpä viiltelyä. Konkreettisia itsemurhasuunnitelmiakin on kuitenkin paljon, että melkein joka toinen päivä. Ja akuutteja itsemurhayrityksiäkin ja sitten on läheisen itsetuhoisuutta, mutta siksi on tärkeää, että ne kysytään, että tämä on tietysti semmoinen, että tämä on tosi haastava aihe, tämä on yksi haastavimmista itsetuhoiset keskustelut, sen takia meidän tiimi on aina siellä tukena ja näissä keskusteluissa esimerkiksi, mutta nämä on tärkeää myös kysyä nuorelta. Meillä on itsemurhien ehkäisykeskus, joka tekee itsetuhoisten kanssa päivittäin töitä ja nämä tulee sieltä ne ohjeet, että on tietyt asiat, mitkä pitää vaan kysyä ja esimerkiksi jos sulla on ollut entisiä itsemurhayrityksiä, niin tavallaan se mahdollisuus silloin nousee tai jos on konkreettinen akuutti itsemurhasuunnitelma, niin totta kai se pitää kysyä sitä, koska esimerkiksi meillä sitten pitää miettiä, että onko tämä nyt semmoinen, että pitää hätäkeskukseen ottaa yhteyttä, vaikka ollaankin anonyymi palvelu, mutta silloin tietysti pyritään saamaan nimi, puhelinnumero, osoite, että mihin voi ambulanssin soittaa, sitäkin käy. Mutta lähtökohtaisesti siis vaikka on hurja aihe, niin yleensä ne keskustelut päättyy siihen, että tavallaan sieltä ollaan tultu sieltä, kun aivot menee semmoiseen vähän lukkiutuneeseen tilaan itsetuhoisten kanssa, että he ei pysty niin kuin ajattelemaan mitään muuta kuin, että nyt on kaikki mustaa ja nyt toteutan tämän. Ja sieltä yleensä voidaan päästä keskustelulla pois ja päästäänkin, että yleensä se valoisimmassa merkeissä se keskustelu vaan loppuu. Eli se, että asioista puhuu, niitä purkaa jonkun kanssa ja siihen on peili, niin se jo lähtökohtaisesti on paljon ja auttaa. Eli puhuminen auttaa yleensä aina. Ikäjakaumasta tähän taas näkyy niin huonosti, mutta meillä niin kuin suurin ryhmä on nuoret aikuiset, eli 27% alkuvuodesta, ja se oli muistaakseni viime vuonnakin näin. Ja se myös kertoo siitä, niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa, että nuorille aikuisille ei oikeastaan ole hirveästi palveluita, tai ne on jotenkin hajautettu tai niitä ei löydä. Ja tässä ehkä taas tämä, että tulee vaan keskustelemaan, tai että meillä on niin laaja se aukioloaika ja oikeastaan joka päivä, että me ei olla kertaakaan oltu kiinni edes juhlapyhinä sekaisin chat-aikana, ja silloin ne voi luottaa siihen, että ne tulee sinne tietysti jonoon ja jonottamaan, että meillähän on pahimmillaan tunnin jonot, niin harva oikeasti ihan turhaa jonottaa noin kauan, voin sanoa, että jos itse menee hermot näihin palveluihin, jos joutuu jonottaa, no ei nyt ehkä 2 minuutissa, mutta aika lähellä, mutta se on ehkä oma temperamenttikysymys, mutta niin kuin tunti jokainen voi miettiä pahanolonsa kanssa, että se on aika hurja aika odottaa, mutta sitten se myös kertoo toisaalta, että ehkä ei olekaan mitään palvelua, minkä kokisi, että mä menen sinne vaikka olisikin, en tiedä, mutta ne on jotenkin hajautettu nyt ja niitä ei löydetä tai semmoinen yhden luukun systeemi, en usko siinä niin kuin fyysisessä hommassa välttämättä, että kaikki siihen kykenee, mutta kyllä jotain niin kuin kannattaisi miettiä, että miten näitä keskittäisi näitä palveluita. Että tietysti osa käy meidän palvelussa myös sen takia, että ei tarvitse fyysisesti ketään nähdä tai ei tarvitse kävellä tai ei ole se niin kuin siihen edes tällä hetkellä voimavaroja. Ja sekin varmaan niin kuin lisää meidän käyttäjämääriä. Ja ylipäätänsä tämän chatin suosiota, ja sehän näkyy siinä, että chatteja nykyään itse asiassa on tosi paljon nuorille, mutta ei ehkä niin paljon nuorille aikuisille. Eli 20-24-vuotiaat on meidän suurin käyttäjäryhmä, ja sitten on nämä ihanat teinit, 15-17 tietysti luonnollisesti. Mustavalkoiset teini-ikäiset, joissa on myös hirveä määrä voimaa ja potentiaalia, kun me se vaan kaivetaan sieltä esiin tai niiden itsetuntoa kohotetaan niin, että ne uskoo siihen. Että kyllä me tästä koronastakin selvitään, se on ihan varma juttu ja nuorille tämä on tärkeä viesti, että hei, yhdessä me kyetään siihen, että jossain vaiheessa aurinko vaan nousee ja paistaa. Sukupuolen kokemus sinällään ei, no tämä on mielenkiintoinen, mä oon tehnyt
poika-erityistä työtä, katsonut sieltä kantilta asioita ja sitten taas nyt tällä hetkellä pyöritän palvelua, jossa niin kuin suurin osa heidän kokemansa mukaan on naisia tai nuoria tyttöjä. Että on paljon puhuttu nuorten miesten ahdingosta, että siihen pitäisi antaa keinoja, mutta on myös toinen puoli, että on myös paljon niitä, jotka kokee nuoria naisia, jotka otan tästä esimerkin vaikka lukiolaistytöt, joilla on aika paljon ahdistusta, stressiä, painetta tällä hetkellä, että meillä on aika paljon niitä, jotka kokee. Että siinä on tietysti monta syytä, siellä voi olla suorittamista, etc., mutta on siinä jotain yhteiskunnallistakin painetta. Ja sitten on tietysti muu, jotka ei halua kertoa, on että esimerkiksi transnuoret, me tiedetään datasta, että heillä itsetuhoisuutta voi olla, koska heitä on kohdeltu kuin meren mutaa ja heille on äärimmäisen tärkeää, että heidät kohdataan joskus niin kuin oikeasti ihmisinä ilman minkäännäköistä ennakko-oletusta tai asetusta. Tai siinäkin mennään pieleen, kun kuvitellaan, että transnuoret olisi jotenkin yhtenäinen ryhmä. Ei siinä, ne on ihmisiä kuin me kaikki, tykkää pelata ja kuunnella musiikkia. Eli tullaan kohtaamisen ytimeen, kohtaa kuin ihminen, niin silloin päästään jo pitkälle. Ja näin mä olen käsittänytkin, että nuoret tykkää siitä, että ei he tarvitse niin kuin minään monstereina kohdata, vaan ihmisinä olla kiinnostunut heistä. Jälleenohjauksesta. Ei tämä olekaan, kun tämä on meidän kyselystä, että oliko tässä nyt sitten jotain apua. Ja ihmeellisessä kohdassa tulee, mutta ei se mitään, käydään tämä läpi. Eli sekä gamingissa että meillä välillä kysellään näitä asiakaskyselyjä, että onko tässä nyt oikeasti mitään mieltä. Ja suurin osa kokee, että joo. 10% oli sanonut, että ei helpota tilannetta. Ja sekin on hyvä palaute, että se on 45 minuuttia tietysti ja välillä kaikki kohtaamisessa voi mennä niin sanotusti pieleen. Sekin on hyvä muistaa, että myös me ammattilaiset, vapaaehtoiset, kaikki ihmiset tehdään virheitä ja annetaan se meille myös semmoinen mahdollisuus, koska se mielestäni parantaa myös sitä kohtaamista ja se voit aina, niin kuin, että mehän saadaan suurimmassa osassa positiivista palautetta, mutta on hyvä, että saadaan toisenlaistakin palautetta, koska silloin sä voit miettiä, että onko tässä jotain, mitä mä voin tehdä paremmin tai onko tässä jotain, mikä kaipaisi vähän viilausta tai onko tässä mun omassa lähestymistavassa jotain tai onko mun arvot nyt sellaisia, että mun pitäisi ehkä päivittää niitä tai mitä ne onkaan. Mutta suurin osa kokee, että palvelumme palvelee heitä vielä ihan ok. No sitten vähän sitä, missä oli tuossa alussakin, että osa niinku pyörittelee näitä asioita sitten kuitenkin yksin. Että se matala kynnys, niinku, että miksi osalle se sitten on vaikeampaa. Ja olisi hienoa, että he pystyisivät niin kuin jollekin asialle näitä pulpauttamaan. Myös niin kuin esimerkiksi nuorisotyöntekijät, tehän olette niin kuin koko ajan nuorten kanssa tekemisissä. Että mä en näe, että silloin sinällään merkitystä, kuka se on se aikuinen, jolle se pulpautetaan. Mutta pääasia olisi, että nuoret saisivat sellaisen kokemuksen, että he voi niin kuin mennä puhumaan asioista ilman että niin kuin se joko työntekijä tai aikuinen pelästyy sitä. Että tämä mielenterveyshommat on sellaisia, että osaa ne pelästyttää, mutta väitän, että kuka vaan sitä voi oikeasti tehdä, kun vaan kohtaa ihmisen siellä taustalla tai sisällä. Että sehän on vain yksi osa. Se ja paha olo voi johtua niin monesta syystä, että pääasia, että siitä pääsee jonkun kanssa puhumaan. Tietysti ne puhuu myös keskenään, mutta vertaistuessa on aina niin kuin nuorten kanssa semmoinen sudenkuoppia niin sanotusti olemassa. Että se, mikä toimii yhdelle nuorelle, niin se, jos mennään vakaviin vaikka esimerkiksi lääkitykseen, niin eihän he voi toisille antaa neuvoja, koska ei he tiedä, se on yksilöllistä, mikä masennuslääke puree toiseen ja mikä ei. Että tässä tavallaan sitten tullaan siihen, että miksi tarvitaan meitä aikuisia, osittain koulutettuja tai sellaisia, jotka tietää näistä asioista, että ei tämmöisessä mennä pieleen tai että missä vaiheessa kannattaa mennä puhumaan. Ja
oma viesti tietysti heti, jos sieltä vaan tuntuu, että ei se, että menee puhumaan asioista vielä tarkoita, että olisi jotenkin niin kuin hullu niin sanotusti. Ja sekin olisi, että saataisiin se määritelmä ylipäätänsä pois vaikka nuorten keskuudesta, että on ok, että on myös vaikeita vaiheita elämässä, niitä tulee myös aikuisilla ja joskus voidaan tarvita muiden tukea. Sekin on tärkeä viesti. No tuossa varmaan paljon jo niin kuin sanoin, että mikä on sitten se ehkä meidän vahvuus. No se on se anonymiteetti, niin kuin se on kaiken A ja O. Meillä on myös nyt kokeilua Kelan kanssa ja ohjaamoiden kanssa, että me ollaan pystytty ohjaamaan nuoria anonyymistä chatista ilman, että heidän tarvitsee luovuttaa oikeastaan mitään muuta tietoa kuin nimimerkki, jolla me saadaan linkin kautta ohjattua heidät ohjaamoiden semmoiseen HOT-valmennuskurssiin. Ja Kelalla taas niin kuin näitä paperin pyöritysjuttuja, mutta siis äärimmäisen tärkeää. Ja se ehkä toivottavasti madaltaa myös sitä kynnystä Kelaan, että Kelahan koetaan tämmöisenä, niin kuin, se on aika negatiivisessa valossa, mutta siellä on aika tärkeitä asioita ihan niin kuin jos joudut sosiaalityön asiakkaaksi esimerkiksi, niin nehän hoidetaan Kelan kautta nykyään, niin olisi hyvä, että saataisiin nuoria sinne. Se on haastavaa ja antaa omat rajoitteet ja tulee epäonnistumisia, mutta niitä ei ehkä kannata pelätä, vaan lähteä sitä kautta, että kun löydetään tämmöinen jälleenohjaus, missä on niin kuin jotain järkeä, niin se on vaan hyvä juttu ja palvelee loppupeleissä meidän nuoria. Laajat aukioloajat. Me ei tehdä diagnooseja, me ei tehdä terapiaa, meillä on voimavarakeskeinen ajattelumalli, yritetään löytää jotain toivoa. Annetaan empatiaa silloin, kun siihen ei tietysti välttämättä ihan kaikissa keskusteluissa koko ajan aina, mutta kuitenkin annetaan empatiaa. Monelle sekin on jo semmoinen uusi asia ja sekin voi kantaa. Ja semmoista toivoa luovaa kieltä ehkä kiteyttäisin. Sitten on tuolla gamingissa se vertaistukiyhteisö, mikä tukee niitä nuoria. Ja nuori päättää itse, mistä puhutaan kuinka kauan. Että voihan se nuori sanoa, että tämä nyt oli tässä ja lähtee pois. Ja hyvä, niin sen pitää mennäkin. Tai tulee joku tilanne, että joku kotona chattailee, että nyt tulee huoneeseen. Ja semmoistakin tapahtuu, se kuuluu tähän työhön sen sietäminen, että sä et tiedä mitä siellä on oikeasti tapahtunut, niin että miksi se poistui kesken chatista, vaikka meillä olisi ollut aikaa. Nuoret myös on semmoisia, voi olla, että kiinnostuskin lopahti. No voimaannuttaminen, nuoreen uskominen, aina meidän pitäisi uskoa siihen ja löytää se tarina sieltä, että sekin aina muistetaan, ja semmoinen kuunteleminen. Monesti lähdetään hyvin aikaisessa vaiheessa neuvomaan ja päälle puhumaan ennen kuin ollaan kuultu, että mikä tällä oikeasti on. Ja aina voi tietysti kysyä jatkokysymyksiä, mutta pyritään siihen, että nuori pystyisi kertomaan sen tarinansa. Että sekin, että sä saat kerrottua sun tarinan, voi olla hyvin, hyvin vapauttava kokemus esim. Transnuorilla. Tai ylipäätänsä, jos et saa koskaan päässyt asiaasi kertomaan. Eli kohtaaminen tulisi olla nuorten ehdoilla. On tietysti nuoria, joilla on vähän haastavaa, he joutuu vähän kaivella sieltä ja johdatella, koska nuoret on niin moninaisia. Toisilla on työvälineitä puhua tunteista ja toisilla taas ei ollenkaan, mutta kaikkien kanssa kuitenkin selvitään. No miten sä oot mulle ihan ehkä kuvastaa sitä, kun sanoit, että pääosin saadaan positiivista palautetta, niin tollaista se yleensä on. Ja se ei tule sieltä meidän kyselyiden, että kerro nyt kuin ihania me ollaan nuorten kanssa on huomannut. Mutta siis se tulee siinä keskustelussa ja tämä on se paras palaute, minkä sä voit saada, koska silloin siinä on jotain tapahtunut, silloin siinä on mennyt mun mielestä niin kuin jotain oikein. Et meillä on myös paljon niitä nuoria, jotka on jo vaikka nuoresta saakka sairastanut vakavaa
diagnoosiin, niin ei ne edes hae meitä mitään hoidollista, tai kyllä ne tietää, ne on käynyt kaikki mahdolliset hoitoprosessit läpi, ne tulee hakemaan jotain muuta, ja jos ne saa sitä, niin silloin me ollaan jo pitkällä. Se voi olla hyvin merkityksellinen keskustelu nuorelle. Ja siksi myös vapaaehtoiset on meidän elintärkeä voimavara jatkossakin, tai ylipäätänsä kaikki, jotka siellä meillä chattaa. En oikeastaan yritä nykyään ajatella niin, että sillä ei ole oikeastaan mitään väliä, niin kuin sillä ei olekaan. Että vaan sillä, mitä siinä tapahtuu siinä kohtaamisessa, miten ne bondaa se nuori ja se aikuinen, tai saako se kerrottua sen oma tarinansa. No ehkä jotain konkreettista sit voisi sanoa, mutta tuosta, kun mä näen, että se kohtaaminen on se kaikista tärkein, että mekin koulutetaan ja tietysti on tiettyjä asioita, mitä on hyvä tietää esimerkiksi itse tuhosen kohdalla, mutta ei meidän esimerkiksi tarvitse tietää kaikkia diagnooseja, se on täysin mahdoton juttu. Ja kun se menee nuorien ehdolla, niin hän määrittelee, mitä siinä tapahtuu. Mutta ihan se, että sä kysyt, mitä kuuluu, niin se on hyvä kysymys. Kuulostaa kornilta, mutta tullaan nyt myös sinne alatasolle kouluihin ja päiväkoteihin ja opettajiin ja teihin nuorisotyöntekijöihin. Se voi avata paljon. Ei se sen kummempaa vaadi. Tämä ei ole rakettitiedettä loppupeleissä varsinkaan, kun ei olla hoidollinen konteksti. Mutta se, että sä kysyt mitä kuuluu, niin sillä voi olla moninaisia seurauksia. Otetaan tosissaan se nuoren hätä juttu sieltä. Tietysti välillä kannattaa tehdä myös lisäkysymyksiä. Aina voi nuoret kysyä ja sitten vaikka pahoitella, jos menee vähän väärin, mutta kannattaa, jos alkaa myös epäilyttämään, että kyllähän nuoret myös kertoo välillä monenmoisia tarinoita, että ihan kaikki ei ole totta, mutta sillä ei sinällään ole väliä, jos ei se tarkoita sitä, että ei kerrota esimerkiksi asioita, mitkä vaatisi lasutoimia, silloin kannattaa olla tarkkana, mutta otetaan kuitenkin tosissaan. Muistetaan, että myös ehkä ikä, että teinillä voi olla hieman erilaisia tarinoita kuin 25-vuotiaalla perheellisellä Kainuusta. Opi kuuntelemaan, mäkin olen joutunut oppimaan. En tiedä, onko vieläkään siinä. Tämä on tämmöinen elämänpituinen oppimisprosessi, mutta se on tärkeä taito että noissa terapiaopinnoissa. Se voi tarkoittaa myös hiljaisuuden sietämistä, joka on aika piinaavaa, mutta niin myös chatissa, että anna aikaa. Sillä voi olla syynsä, että esimerkiksi chatissa ei tapahdu vähän aikaa mitään. Että hän voi itkeä siellä tai voi olla tunnemyrskyssä tai joku tuli huoneeseen, etc. Ja sitten se pitää myös sietää. Samoin oli puhelimessa välillä, että jos tosissaan kuuluu, että siellä ääni murtuu, niin ei siinä nyt hirveästi kannata alkaa puhumaan, mutta se on tärkeä taito oppia kuunteluja ja ehkä sietää sitä hiljaisia hetkiäkin. Ei vähätellä, mitä ne sanoo, ei vähätellä, jos ne on ahdistuneet ilmastonmuutoksesta, koska se on totta. Ei ole ihme, että ne on ahdistuneet, ei vähätellä, jos ne on koronasta täysin poissa tolaltaan, koska sekin on totta. Se on vaikuttanut kaikista eniten koulua käyviin, esimerkiksi lukiossa oleviin tai toisen asteen opiskelijoihin, jotka on ollut etäopetuksessa vaikka kuinka kauan ja osalla ei ole siihen edes voimavaroja tai osaamista tai tukea sieltä kotoa. Jos on itse tuonen keskustelu, niin tuommoinen jäävuorivertaus kuin Björn Borg pelaisi tennistä. Se on ainoa juttu, koska se tunne menee kaikilla. Vaikka sä olisit kuinka paljon tehnyt, niin sinulla tulee se hätä, se tunne sieltä, mutta se on päivystäjän oma tunne ja sen kanssa kannattaa tehdä töitä, koska se on mitä se nuori tarvii, se tarvii siinä hetkessä sen jäävuoren ja sitten voidaan sen keskustelun jälkeen puhaltaa ja purkaa ja miettiä asioita. Nuorten omien voimavarojen kartoitus on aina tärkeää. Kysyy myös siltä nuorelta, mitkä se kokee omiksi voimavaroikseen. Toivoa luova kieli. En tiedä, voiko se koskaan mennä pieleen myöskään meidän aikuisten kohdalla. Empatia. Senkin välillä sekoittuu sympatiaan, että empatia
on tietysti eri asia kuin sympatia. Sympatia on se, että itkee yhtä paljon kuin asiakas, mutta empatia on taas, että löytää sieltä miksi hän ehkä niin kuin tuntee näin. Ja sitten se mahdollinen jatko-ohjaus, niin kuin, jos sanoisin, että 45 minuuttia on se meidän aika, ja välillähän ne venyy ja välillä on lyhyempiä, se on noin aika, niin jatko-ohjaus, jos sen tarve on siinä keskustelussa noussut, niin vasta siellä loppupuolella keskustelua, että monesti se menee heti siihen hätään ja aletaan miettimään jatko-ohjausta ensimmäisen 5 minuutin aikana, mutta mieluummin ei. Koska se yleensä on, että jos mietitään vaikka ilta-aikaa, niin mihin sä niin jatko-ohjaat jonkun pienen kylän nuoren seuraavana päivänä puhumaan kuraattorille, terkkarille, okei. Terveyskeskukseen alat googlaamaan, lähin onkin jossain 150 kilometrin päässä. Eli se Google on muuten tärkeä apuväline myös meille, että kun kaikkea voi tietää, niin valtakunnallisesti joudut miettimään, että kannattaa sitä jatko-ohjata tai kuin kiireellinen se on tai mihin mä tosissaan jatko-ohjaan. No sitten kannattaa tunnistaa tilanteita tai asioita, jotka aiheuttaa ahdistusta, että tai pohtia sen nuoren kanssa yhdessä. Eli mitkä voisi olla semmoisia, mille voisi tehdä jotain, mitkä on semmoisia, mille ei voida tehdä mitään. Ja sitten miettiä, että kuinka uhkaavia ne on ja miten me löydettäisiin tähän joku hyvä ehkä ratkaisu. Tai ainahan ei löydä ratkaisua, mutta joku yhteinen tie, miten tästä pääsisi eteenpäin. Sitten voidaan miettiä nuoren kanssa, ketkä ne voisi olla, ketkä on tässä tukena, niin kuin ihan oikeasti, kuka se voisi olla. Ja joskus se on se chattipäivystä, että ei lähdetä sillä lainkaan turhaa jälleen ohjaamaan. Että jos joku sanoo, tai nuori kertoo jostain tilanteesta pahasta olosta, joskus on nähnyt, että sitten kysytään, että no kenelle sä oot tästä puhunut, niin no mä puhun sun kanssa. Niin, ensimmäinen aikuinen, jonka kanssa, niin se ei nuorelle ole hyvä viesti, että lähdetään heti jatko-ohjaamaan. Että menen puhua jonkun aikuisen kanssa, joka oikeasti osaa. Eihän sitä noin siellä sanota, mutta semmoinen tunnehan siitä voi tulla, että meidän pitää vaan uskoa siihen, että me osataan ja me kohdataan nämä. Niin kuin sanoo, otetaan se paha olo vastaan. Ja sitten me päästään siitä eteenpäin, koska se kertakokemus, minkä nuori siitä saa, että hei, toihan oikeasti kuunteli mua ja otti tosissaan, niin se voi sitten jatkossa helpottaa uudestaan esimerkiksi hakeutumista sitten vaikka terkkarin puheelle. Sitten voi miettiä niitä taitoja ja keinoja, mitkä lievittäisi sitä ahdistusta siinä hetkessä. Joskus se voi olla, että jos on niin tavallaan semmoisessa hybriditilassa, että kirjoittaminen on vaikea, että ottaa vaan semmoisen ihan puhtaan hengitysharjoituksen, että lasketaan 10 sisään. Uloshengitys, se toimii myös chatissa niin kuin se toimii kasvokkaisessa kohtaamisessa. Että saa sen pahimman tunteen sieltä alas ja päästään eteenpäin. Sitten on nuorten mielenterveystalolla on paljon tämmöisiä itseapuohjelmia, mihin kannattaa osa nuorista ehkä ohjata katsomaan. Palaute, niin kuin sanoin, valtaosin on meillä positiivista. Se lähinnä siihen pitkään jonoon ja että ollaan liian vähän auki. Niin, no, me ei olla 24/7, se on ihan totta, olen samaa mieltä, mutta jos joku mulle kaataisi semmoisen määrän setelitukkoja, että voitaisiin olla, niin totta kai oltaisiin, mutta tuskin ihan lähitulevaisuudessa. Joo, me saadaan siis päällisin puolin positiivista palautetta. Ja joo, ehkä tämä oli tässä. Mä läpijuoksin tämän turhan nopeasti, kun ajattelin, että tuo aika loppuu, mutta sehän on hyvä, että meille jää tässä 10 minuuttia vielä aikaa kysymyksille tai kommenteille tai kritiikille. Kaikki otetaan vastaan. Kiitos täältä. Nyt on mikki taas vapaa kaikkien käytössä. Kertokaa ajatuksia.
tärkeää työtä teette ja huikea, että olette saanut nuoret palveluun löytämään ja tuollaisen määrät asiakkaita. Siellä pyörii samaten toki sekaisin gamingillä, että ihan huippua se tällainen olemassa. Joo, se, kiitos tietysti on ja ehkä myös se viesti, että niin kuin asioille voidaan tehdä jotain, että onhan se tietysti, että 80% jää johonkin ja esimerkiksi chat-työkaluna, niin muistan aikoinani vastustaneeni sitä hyvinkin paljon, tein puhelintyötä ja vanha jäärä sillä, että no eihän tässä nyt kukaan nyt tässä pystyy mitään niin kuin kertomaan, että kyllä se pitää tulla joko paikalle tai sitten vähintään kolikkopuhelimella, mutta tässä päästään aika syvälle asioihin ja on hienoa huomata olevansa väärässä, että tämä on osalle nuorista, tämä on siis se kaikista niin kuin helpoin tapa kommunikoida ja tuoda asioita. Hän on niin kuin, tämä tulevat sukupolvet niin koko ajan vaan enemmän, että jos katsoo omia lapsia, niin mä en tiedä kuinka monta keskustelua niillä on samaan aikaan, IG ja WhatsApp ja bla bla bla, että osa nuorista oikeasti niin kuin myös kykenee puhumaan näin ja tuottamaan niin kuin hyvin. Siis jos miettisi, että millaisia tarinoita me oikeasti saataisiin, että mehän ei voida sitä tehdä, koska tämä on anonyymi palvelu, mutta en mä ole tällaisia, ne on ihan käsittämättömiä, kuinka paljon nuori voi kertoa yhden 45 minuutin aikana, koska tavallaan hän luottaa siihen, että tämä on anonyymi, mä en oikeastaan edes tiedä, kuka tuolla on, ja mä luotan siihen, että mä voin pullauttaa tämän mun tarinan ilman, että kukaan ilman mun lupaani niin kuin saa siitä tietää. Eli varmaan myös nuorisotyön jotain suuntia voi olla myös niin kuin chattipalveluissa ja gamingissä, että tiedän, että onkin. Ja siltikään, niin kuin sanoin, te olette keskiössä, kun te livenä ja koronaan ohi ja taas päästään niin sanottuun uuteen normaaliin. Niin hyvin keskiössä olette kyllä nuorten kanssa. Joo, mä ajattelin tuohon jotakin kirjasiitelee ylös. Tämä oli tosi mielenkiintoinen tämä sun puheenvuoro. Ja tästäkin samalla kuin nämä 2 aikaisempaakin, niin tärkeitä asioita. Ja täytyy sanoa, että sulla on kyllä niin kuin tuo puhumisen taito on hallussa. Varmasti sä oot ollut jossain töissä, puhelintöissä tai jossakin. Se on ilo kuunnella kyllä, vaikka aihe on, voi olla vaikea ja ahdistavakin. Mutta hyvin esitetty, tämä mielenkiintoista kuunnella. Tämä, mikä oli mun mielestä aika tärkeä juttu tässä, niin semmoinen niin kuin tämä yhteistyön tekeminen, yhteistyötä parhaimmillaan. Että sä pari kertaa sanoit, että rikotte rajoja siinä, niin mä tykkään tuommoisesta jutusta, että niitä täytyy rikkoa. Eihän tämä niin kuin yksin näitä töitä ei tehdä ja teillä on ihan oikeasti istuttaa niin kuin lähdetty jo sen rajan toiselle puolelle ja ruvettu tekemään sitä, että siitä hatunnosto sinne. Ja kyllähän tämä nyt, jos puhutaan siitä matalasta kynnyksestä, minkä edellisen puheenvuoron siihen lopuksi sanoin, että se rupeaa olemaan pikkasen jo kirosana taikka semmoinen, että miten se oikeasti toteutuu, niin mun mielestä tämä on nyt se matala kynnys. Tässä ei ole kynnystä ollenkaan. Että varmasti se helpoin tapa nuorille, on se sitten nuorempi nuori tai vanhempi nuori, niin ottaa yhteyttä, kun on joku tekninen väline, millä pystyt, niin, tai just tämä anonyymiys siinä, että tietysti nämä on niin kuin, aika surkeita nämä luvuttaa, että 25% pahaa oloa ja mistä se sitten kertoo ja nämä itsetuhoisuudet ja ehkä nämä ihmissuhdeongelmatkin siellä niin aika isona. Harva teille varmaan ottaa yhteyttä, että kivasti menee tai ehkä jossain vaiheessa voi olla, mutta ainahan sen lähdetään siitä jostakin elämänhaasteesta, mikä se on, että kyllähän te vaikeiden asioiden äärellä pyöritte siellä. Mutta ehkä niin kuin semmoinen loppu, niin ja tietysti se mikä minua huolestutti tässä, niin nuo lukiolaistytöt mainitsit siinä, että mulla on semmoinen perstuntuma, en tutki enkä ole sen enempää heidän kanssa töissä enkä tekemisissä, että kotona pyörii lukiolaiskaksoset kyllä, mutta niin ehkä nuorten harrastusten ja keskustelujen kautta niin huomannut sen, että se on kyllä, tuossa on toden perä, että lukiolaistytöt, hirveä pingotus siellä ja vaateet on tosi isoja ja se voi aiheuttaa kyllä, että se on minusta huolestuttava suunta, että tällaista on. Mutta ehkä niin semmoinen loppu yksi yhteen tästä kaikesta näistä puheenvuoroista, erityisesti tämä mulle, niin kuin, että
nämä nuorten palvelut, mitä sanoitkin tuossa, että onko niille nuorille aikuisille palveluja. Että kyllä ehkä tämä porukka nyt tässä, tämä osallistujamäärä ja koko nuorisotyön kenttä, niin jotenkin vaan raivaamaan sitä tietä tai tekemään sitä duunia sinne vielä. En tiedä, on hirveän helppo sanoa, että tehkääs nyt silleen, mutta että niitä esimiehiä ja muuta ymmärtämään, että oikeasti niitä palveluja tarvitaan näille vanhemmille nuorille nimenomaan. Ja teilläkin kohderyhmä tai aika iso porukka niin on plus 20-vuotiaita, että ne on nuoria myös hekin. Että tämmöisiä, joo, ei muuta. Joo, ihan noin. Ja kyllä mä on, nyt kun tuli korona-aikana nuorisotyöntekijät, että esimerkiksi Helsingin kaupungin Espoo tuli, mutta kyllä se ylätaso oli se, jolle piti niin kuin tätä asiaa selittää. Ja sitten kun me saatiin koulutettua nuorisotyöntekijät prepattua, että kyllä te osaatte, kyllä te pystytte, niin kuin sanon teille kaikille, että te osaatte, te pystytte, niin se homma lähti rullaamaan. Et yleensä se jämähtää sinne ylätasoon, ei ole rahaa ja näin on aina tehty. Ja kaikki niin kuin uusi ja tämmöinen pelottaa nimenomaan päättäjätasoja. Ja tämä on varmaan yksi meidän, sekaisin chatin myös se, että me ollaan kaikki meidän, jotka tätä liidataan, Sutelaisen Satu ja Väänäsen Pekka, niin siinä mielessä rohkeita että aina et ei pelkää vaan sitä niin kuin juttua. Että tässä on semmoiset ja semmoiset riskit, kaikissa on niin kuin riskejä, mutta mennään sitä kohti, että jos kerran nuoret kokee tämän palvelun tärkeäksi, niin kyllä se meidän aikuisten tehtävä on sitten löytää siihen ratkaisuja. Tällä kiteytettynä ehkä päättäjille joku viesti. Kyllä, vieläkö tulee kysymyksiä muilta tai ajatuksia? Okei, jos ei, niin varmaan myös laitoitkin jo diat. Mä laitetaan tuonne materiaalipankkiin ja lopetan tuon tallennuksen nyt tuosta.